kolme pelaa, kattokaa vasen nopeammin. Eikö mitä vittua? Mikä on kameolääni? Ei niillä oo armoa. Oikein hyvä. Jos bridgeataan ketä. Sekä tässä käy tuolta RMK. No siviili. Oh, ti. Tää vaan lukettiin. Mikä on tää paikka? Ei. PS. Takaisin. Ja ACK ja vasemmalta päädys pommimies. Se vähän suisarvella. Fläsyillä. 2 fläsyillä. Ei jumalauta, ketä nyt vittu täällä on vielä? Kaikki huomioon, Eno on pudonnut veneestä. Mennään! Tämä nauhoitella. Ei näe ketään. Mennään tosta leikkuusaliin, mut kerrotaan tää ulkopuolella. Siinä se onkin, mitä vittua? Onks se täällä? No siinä! Tää on vaikea. Se meni vitulle. Älä kuolla. Oikein. No herra, eipäs täällä hirvitä. Lähdetäänpäs mukaan vaan. Ja irti pampusta! Vähän ahasta. Koeta timanttimuodostelma hänä päällä. Onnistuisiko meiltä? Ei. Menkää tää 3 eteenpäin, mä oon se korona. Pääty pommimies. Tästäkään se tulee saatava. No ei ammu enää. Heitä fläsyyn. Pommimies. Räjähti. Taas räjähti. Oho, mitä tossa vitun katossa on? Joku jalka. Tää on pommimies kiinni. Käy. Oikeesti nää ei varmaan tehtäis. Oikeesti. Hermanen tulee. Mikä Deadly Force? Se ei niinku ollu ampumassa meitä. Ihan sama. Ihan samaa. Me voidaan sanoa, että se oli ampumassa. Se oli Mä aivan luulen, että Sillä oli LMG kädessä. Eikä me voitu arvata, Eikä se mikä aja se niinku oikein tuli. Ihan hyvä niinku semmonen yleinen sääntö on, että jos jotakin tapahtuu ja siitä ei kuulu infoa, niin se oli varmaan rapu.